Sitten oli unboxingissa se yksi tärkein osa myöskin, eli laite, joka pitää sen prosessorin viileänä, toimintavarmana. Ja minä valitsin Be Quietilta Dark Rock Pro 4. Tämä on äärimmäisen iso. Tämä painaa yli kilon. Tämä on melkoinen mötikkä ja tämä vaatii paljon tilaa. Ottaa sen huomioon varsinkin silloin, kun tämän valitsee ja kotelon katsoo samalla. Että tämä mahtuu sinne, jos haluaa pitää kotelua kiinni. Tässä on kaksi fania keskellä ja edessä. No, itse asiassa takana. Se vähän riippuu. Katsotaan nyt, miten mä sen sitten laitan ja missä järjestyksessä, mutta katsotaan speksejä. Mä laitan nämä paremmin tietenkin siihen ruutuun suunnilleen nyt samoihin aikoihin, niin katsotaan vähän näitä kokoja. 145,7 kertaa 136 kertaa 162,8 milliä. Eli nämä on aikamoinen. Siis tämä on. Ja sitten on tosiaan painoa grammoissa 1130. Materiaali on alumiinia. Ja tämä sopii Intelin 1700, 1200, 2066, 1150, 1151, 1155, 2011, no kolmonen, Square, ILM, okei, joo, mä en tiedä, mitä sillä haetaan. AMDlle menee AM4 suoraan. Maximum power capacity, 250, siis TDP, 250. Noise level, 50 at 50. Täällä sanon sen nopeuksista, eli kun ropellit pyörii tuossa 50 rpmssä, niin se on 12,8 desibeliä. 75 kun pyörii, niin 17,9 desibeliä, ja sitten taas kun ollaan jo 100%, että se pyörii täydellä nopeudella, niin silloin ollaan 24,3 desibeliä. Voisin sanoa, että näiden mukaan niin hyvinkin hiljainen laite. Tässä on jännästi sanottu, monta on heatpipeja, eli niitä, jotka todellakin niin kuin kuljettaa sit sen lämmön tänne niin kuin tuuletukseen, niin niitä olisi 7. Ja niiden koko on 6 mm. Mitäs muuta tässä sanotaan? Fan dimension, kuinka isoin on? 120 x 120 x 25 milliä. Ja sitten sisäpuolella on 135 kertaa 135 kertaa 22 milliä. Nopeudet on sitten 1500-1200 rpmssä. Siinä se sitten oikeastaan on, mitä tässä on. Sitten sanotaan lifespan, eli kuinka pitkään tämä suunnilleen elää, tai miten pitkään sitä luvataan, niin 300 000 tuntia. Onko se näin? No, okei, sovitaan sitten niin. Joo, mitä sitten sanotaan, että mitä täältä löytyy sisältä, niin siellä on sitten lämpötahnaa mukana ja sitten löytyy noita asennussarjoja AMDlle että Intelille. Ja myöskin nykyään Be Quietilla, jos se on tullut tavallaan siihen kaupan varastoon tämäkin paketti, niin silloin siellä on sisällä 1700, Intelin 1700 kannan tämä asennussarja. Mutta jos se on varastoon tullut aikaisemmin ja sä ostat sen vaikka tänään, niin sit sun pitää Be Quietin verkkosivuille mennä ja sieltä tilata sitten se asennussarja. Se on ilmainen, kunhan sä näytät kuitin siitä, että sä olet hankkinut tämmöisen laitteen tai tuulettimen ja sitten ne haluaa vielä nähdä sen, että sulla varmasti on myös semmoinen prosessori, mihin se tarvitaan. No jos ei sulla ole antaa kuitteja, niin se on noin 5 € ja siihen sisältyy myös postit silloin. Mutta joo, nyt on paljon puhuttu sitten tästä, että mikä tämä on ja niin päin pois, mutta paketista löytyy muutakin tietoa tästä. Siinä sanotaan, että tämä nyt on lähes äänetön, luvataan tietenkin, ja tämä on Be Quiet, niin kyllä se aika pitkälle pitää paikkaansa. Totta kai onhan nämä metelöiviä, mutta sä et ihan mahdottomuuksia pysty tällä koko luokalla. Joo. Tai siis periaatteessa joo, pystyt, mitä isompi se on, niin sen hiljaisempi yleensä, mutta katsotaan nyt sitten, kun me laitetaan tämä kiinni, että mitä sieltä tulee. Täällä mainitaan myös siitä, että tämä olisi suunniteltu vähän sillä tavalla, että sinne mahtuisi niitä
muistikampoja tuon viereen sitten, ettei pitäisi olla niinku ihan hirveän vaikea asennusoperaatio sen kannalta, että muistit ottaa sitten tota heatpipeihin kiinni tai muuta vastaavaa. Se on otettu huomioon tässä näin, mutta se on mahdollista. Tämä on niin iso, että ei mene ihan normaalilla heitolla vaan sisään. Kaikki on pakko ottaa huomioon tässä kohtaa. Kerrotaan, miten helppoa sitä on sitten asentaa, ja sitten just tässä kerrotaan, että miten tämä toimii, tämä tuplatuuletin. Mullahan on aina ollut tuplatuuletin ideana tai käytössä, mutta niin kuin, ei ole koskaan ollut mallia, missä mä saisin sen tuonne keskelle. Et jos mä haluan todellakin tehostaa sitä ulostuontia, niin mä laitan tuohon vielä kolmannenkin, mutta katsotaan nyt, mihin tässä nyt joudutaan. Et mun mielestä tämäkin on ihan jepa, varmasti riittää siihen, mitä me ollaan tekemässä. Tai sitten ei. Se tosiaan. Mutta nyt hei, unboxingin aika. Täällä ei sitten enää ihmeellisempää ollut. Tää on aika haastava unboxing, koska tää on nyt musta. Niin valaistuksen suhteen, niin tää voi olla aikamoinen operaatio. Noin. Oho. No niin. No joo, eli täältä se löytyy. Sieltä löytyy. Siellä on siis, onko toi fani jopa kiinni siinä? Joo, ei kai se vielä kiinni ole, koska se haittaisi sitten kyllä asennusta, mutta katsotaan nyt, mitä tää on. Täältä pitäisi löytyä se asennussarja. Aha, nämä tuleekin samassa. Okei, joo. Eli siinä on manuaalia. Varmaankin ohjeet siitä. Itse asiassa mä katoin tämän jo yhden sen verran, pitää kyllä sanoa, että vähän siinä mielessä menin mokaamaan, mutta kun mun oli pakko tarkistaa se, että täällä varmasti on se 1 700 sen asennussarja mukana, ja näitä ohjeita katoin sen verran, että niissä mainitaan se, niin kyllä voisi luulla, että silloin se asennussarja täältä myös löytyy. Täältä pitäisi löytyä sitten ne asennussarjat nimenomaan. Tässä on ilmeisesti ne rivat, joilla noi tuulettimet laitetaan kiinni tuohon tai tuohon rautaan. Joo, okei. Sitten täältä löytyy näitä asennussarjoja. Täällä ei sitten enää muuta täällä pahveissa ollut. Mutta joo, tästä löytyy, onko tuossa jopa adapteria. Ei kun se on, siinä on vaan toi, että mihin tuohon tulee tuulettimet kiinni näihin, ja tämmöiset laitetaan yhteen emolevyn CPU-tuuletin headeriin kiinni. Näin voisin luulla. Ja sitten siellä on jonkun verran tätä. Mähän hankin myös sitten Coolermasterilta jotain, ehkä vähän parempaa tämmöistä thermal compoundia. Mutta joo, pitää ottaa selville vielä vähän tarkemmin, että mitä tämä nyt sitten on. Joo, ja täällä on sitten niitä asennussarjoja, ja mistä mä olen erittäin iloinen, niin tässähän näkyy heti, että Intel 1700 sarja 1800. Mä en kyllä ole ihan varma, XXXX, mutta siis 00. Mutta mikä on 1800? Sitä mä en edes tiedä, ja siinä mainitaan 1800. Eli tässä sen nyt pitäisi olla sitten sen asennussarjan, mikä on minulle kaikista tärkein. Ja ne on yksinkertaisesti vaan tämmöiset liidin osat, jotka laitetaan tuohon backplateen. Se backplate voi ilmeisesti olla täysin sama. Mutta nämä, mitä täällä nyt toimitettiin, niin ei sitten mahdollisestikaan toimi, vaan se pitää olla sitten tämänlainen. Eli tämä on äärimmäisen tärkeä pussukka, jos me 1700-sarjasta käytetään. Joo, näitä me tarvitaan. Siinä se sitten onkin. Joo, hyvä, että nämä nyt on täällä ja niin päin pois. Äärimmäisen tärkeää, että ne löytyy. Ja nyt sitten katsotaan itse tuote. Se, ehkä se hienoin osuus. Koska tämä on todellinen mötikkä, tämä painaa, siis tämä painaa kilon. Ja se, mikä on vielä hurjaa, niin tämä on kilon painoinen, ja me pidetään sitä siellä kotelossa juurikin näin, eli vaakatasossa.
se ei tule pystyyn pysymään siinä tietenkään, koska emolevy on käännetty ja kotelo on käännetty ylöspäin, niin se on. Siinä kyllä joutuu kyllä noi liitin osat, niin kyllä ne joutuvat koville, kun ne kannattelee tällaista kilon möykkyä. Miten me saatais täältä nyt järkevästi unboxattua? Viedäs toi loota tosta nyt veks. No niin, aha, me saatiin ruuvimeisselikin sieltä, oho, pitkä oikea ruuvimeisseli, ihan kunnon ruuvimeisseli. Tätähän minä tulen käyttämään aina asennuksessa tästä lähtien, koska minulta puuttuu tämmöinen pitkä, ihan normaali ristipää ruuvimeisseli. Joo, siitä sit suoja. Oho, kyllä se on iso. Kyllä se on iso. Voi olla, että edelleenkään en tule kotelossa sitä toista puolta pitämään kiinni, koska tämä tulee puhtaasti ja varmasti tulee siitä yli. Joo, tämän näköinen tämä nyt sitten on. Be Quietin logo on siinä, tai tekstibrändi, mikä tuo on. Itse asiassa tämä on muuten kiinni tässä tämä ensimmäinen tuuletin. Se löytyy tästä. Tästä ja se on laitettu kiinni jo noihin ripoihin ja sitten on tämä keskimmäinen tuuletin, niin se on sitten täällä pahveissa. Eikö itse asiassa onko? Juu, kyllä, se on pahveissa. Et ilmeisesti tarkoittaa sitä, että ne, jotka eivät katso sitä tarpeelliseksi, niin sitä nyt ei ole pakko sitä varmaan laittaa, mutta kyllähän meillä nyt on pakko tuon prossun kanssa, niin se on ihan must. Joo, kyllä se näyttää melkoiselta. Ja nämä on kaikki. Nämä heatpipeit täällä näin, niin ne on kyllä mustia, ne on värjätty. Ne olisi voinut ehkä jättää. En tiedä sitten, onko sillä nyt niin väliä, mutta vähän nyt kyllä pistää miettimään, että onko toi värjäys ihan paras idea tässä kohtaa. Et näihin ei olisi tarttunut kyllä ehkä koskea. Mutta ehkä sillä ei ole väliä. Ehkä Be Quiet tietää, mitä tekevät. Kivana yksityiskohtana, niin näissä näyttää olevan jonkun näköiset tämmöiset kipot tässä näiden heatpipeen päällä, vai kuuluuko se vaan tuohon designiin sitten kuitenkin, mut enpä tiedä, ei kyllä kuulu, koska tässä on ainakin muutamat, jotka aukeaa. Joo, okei. Okay. Joo, siellä on itse asiassa noin ruuvipaikat. Näihin tulee ne ruuvit sitten. Kyllä, joo, aivan. Tai menee alasti ne emolevyllä. Joo. Tää on kyllä. Tää on vähän haastava kyllä tää kuvaus tässä näin, koska tää on mustaa ja sitten tää vielä loistaa. Niin. Joo. Ei, kyllä mulla on tähän niinku luottu, mutta tää ei itse asiassa tunnu nyt tässä niin painavalta. Kaikkien noiden rojujen kanssa, niin toihan paino vähän enemmän. Joo, sit pitää katsoa toi, miten toi toinen tuuletin tohon sitten tulee ja asennetaan, että se löytyy täältä pahveista ja tutkitaan sitäkin nyt tässä. Se on vähän isompi ilmeisesti, kun, eikö mä sanonutkin, että se on vähän isompi tossa, kun mä luin noita speksejä, mutta joo, se laitetaan tonne sisään ja pitää sit katsoa, että miten päin se tulee ja näin poispäin, mutta niinku joo. Kyllä niin kuin vaikuttaa mielenkiintoiselta, herra jestas. Ei ole näin iso kyllä ollut tuuletinta tällä pojalla vielä. Mutta kun mä en vieläkään lähtenyt sinne vesilinjalle, niin kyllähän se pitää olla tämmöinen vähän tykimpi näissä prossuissa sitten. Mut siinä se nyt sitten on, Be Quietin Dark Rock Pro 4. Ja mikä tärkeintä, niin 1700 sen sarjan kitti löytyy sieltä, asennuskitti löytyy. Mä saan sen jopa tohon emolevyyn kiinni. Mut joo, täältä tähän.